yhtään, että tarvitsisi nyt jelppiä. Joo. Okei. Okay. Eli te päästä. Nice one. Kova meno, kiva lähteä auttaa vanhuksia, jotka tarvii apua ja kovalo, suuret odotukset ja sillä. Innolla odotan, mitä päivä tuo tullessa. Ihan mielellään lähdetään. Kyllä tullu on hyvä päivä. Gang gang! Jiri and gang gang hoods rolling down the street. Tavallaan nolotti tai hävetti, että kun niekin on ollut tämmöinen, että mä en ole oikein päässyt näihin hommiin. Viha on trimmailtu. Kyllä. Ihan hyvä meno on kyllä, että Roni vaihtaa paitaa. Ei saa kuvata K18 materiaalia. No. Tää on kiva. Mitä sä oot täällä tehnyt? Sit mä oon leikellyt vähän noita pensaita. Ja sitä sun tätä. Täällä tulee kysymyksiä. Mitä on tänään tullut tehty? Haravoitua ja nyt mä revin tästä tämmösen ihmeuksen. Pikkuhiljaa alkaa olla valmista. Jivi, mitä sulla sattuu oikein? Vähän hierty hanskassa. Oho, hyvä paikka tapaturma. Oh. Mulla oli ilosta fiiliksi, että sen takia autettiin voitto 21V, että siivottiin se puutarha. Mulle tuli sitäkin hyvä mieli, ei voitto olisi saanut sitä itse tehtyä ja silleen. No, mikä tässä päivässä parasta, niin... No toi, et sai auttaa. Et sai niinku... Tehdä nähtiin, että se oli iloiseksi siitä, että mä otin. Mä annan kyllä kovasti sille arvoa, että niin kuin, kyllä tässä varmaan semmoinen auttamishalu on aika tavalla.